Hei, olen Kirsti Lonka, kasvatuspsykologian professori Helsingin yliopistosta. Olen pitkän aikaa tutkinut opiskelijoiden oppimista, erityisesti nykyään opettajan koulutuksessa. Sitä kautta mietitään myös, että mitä voimme koululle tehdä. Ennenhän ajateltiin, että on hyvä idea ensin puuduttavasti pitkään luennoi teoriaa ja sitten vasta tulee sovellus jossain vaiheessa. Nykyään tiedetään, että tämä ei ole kauhean tehokas lähtökohta oppimiselle. Esimerkiksi lääketiede on jo pitkään työskennellyt ongelmalähtöisesti Helsingissä. Monet hyvät pedagogit osaavat jo aktivoida lasten ja nuorten aikaisempia tietoja ennen kuin tullaan oppimistilanteeseen. Mutta ajattelisin, että nyt voitaisiin mennä vielä yksi askel pidemmälle. Käänteinen oppiminen, flipped classroom, hashtag flipped tai flipped learning, jossa luokkahuone tietyllä tavalla käännetään ylösalaisin. Pistäisin Sitran foorumin miettimään, miten voitaisiin kehittää uudenlaisia aktivoivia ja tutkivia tapoja oppia, oivaltaa sillä tavalla, että yhteistä laatuaikaa ei enää käytetäkään tiedon jakamiseen. Lapset tuovat koulun ulkopuolelta, asiantuntijoilta, videoilta, ohjatusti osin kirjoista tietoa ja yhteinen oppitunti käytetään tämän tiedon kehittelyyn, yhdessä oppimiseen, vuorovaikutustaitojen oppimiseen, tiimityön oppimiseen, keskusteluun. Ja myös teknologian avulla voidaan yhdessä luoda uutta tietoa oppimistilanteessa.